Terve, Jarppi 96. Nyt on Telsa yötä. Kolinkankaalla. Mutta yhden kaveen kotona. Pihasta telttaamassa, koska se ei sitten kännillä se hirveesti oo. Ja muut tälleen. Ja mä kyllä yleensä sattuu hyviä selkäpaikkoja sitten tuolla. Mä lähden tonne Turkuun käymään. En viime selvä viikolla. Turkuun käymään Turussa. Ja siellä pitää vähän katsoa Jedro. Meillä katsoo Jedroa ja kysyy asiaa kysyä. Ja silleen kysyä ihan kaiken. Ja mukava se on muuten olla täällä muuten sillä ja sillä ja juua täällä. Ja mä pystyn vaan... Anteeksi, mukumukki on... Ja muuten ihan hyvin mennä ja... Mulla on tänään vapaapäivä, nopein on vaihtunut. Vapaapäivä töissä, koska mulla on kiitämättä, hei vittu, mulla on kiitämättä, mulla on viikko aikaa. Mä oon tehnyt tuon sairaansa, menee sairaamaan, mä oon aikaa tuon sairaansa. Että töitä jälkeen mä tuun kanssa tänne, tuun että mä oon täällä iltapäivällä, en tiedä mun aikaa, mä oon tänne. Sitten, taas sairaansa silloin, mä oon tehnyt töitä. Hetken. Kaava menee tuolla, menee sanna, menee, se loukkaantuu jalta. En sano missä. Mun on tuolla aika loukkaantu. Ja sitten kaava menee sairaat, menee aikaa, ja menee ja sitten kaverin kanssa nähdään. Sitten maanantaina vielä. Mä ajan nyt veneellä joka kerta tänne, koska mopoa mä en jättä ajaa. Joutuu pukee mopovaatteet päälle, kun on vitun kuuma. Niin silloin se A on vitun kuuma, B hikoilee vituhti. Ja pitää tänään mennä uimaan. Niin mä käyn uimassa, mun on uimahousuja, mutta mä käyn alatti uimassa, mulle haittaa yhtään se. Hän tänään uimassa. Tätkää videosta, tilatkaa kanavaa. Joka on uusi, katsoo tätä, niin katsoo siihen, katsoo tätä videopaikkeja tulee. Eikä vittu hyviä videopaikkeja. Ja tänä iltana, huomenna tulee videopaikka moposta. Jos mä ehdin tehdä se. Kattoo, sahtoo itse. Mut me nyt mennään jatkaa juttelua sun muuta tämmöstä, niin se on moro. Tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Mulla on vielä asiaa vielä. Että tänään tulee videopaikkeja tulee, mutta en tiedä monen aikaa. Mutta kaikille Dressiru kaikille ostako. Kannatamme Spinderiä molemmat. Niitä saa äänekoskella. Äänekoskella, ai mitä asuu, niin saa alamankäsiini, kun kaikki tietää alamankäsiini, mitä alamankäsiini onkaan. Ai sitten, mä oon aina jäljitä onkaan näitä halpakauppoja, mikä onkaan nää nimeltä. Tämmösiä, mitä näitä pinnejä saa. Ja sitten siinä muuta, mutta nähdään tänään vielä. Moikka, Jarppi sanoo tästä. Heippa!